Tänään aiheena suuri suomalainen karikatyristi nimi miestä myöten, eli totta kai professori Kari Suomalainen. Kuten jollain videolla mainitsin, nyt on tulossa jotkut vaalit. Mä en itse hirveästi seuraa tuota poliklinikkaa, niin en tiedä, että mitkä kuntavaalit siellä on. Vai onko ihmiskuntavaalit vai eläinkuntavaalit? Vai valitaanko kenties kuntakinte? Tehän tiedätte sen hahmon Alex Heilin romaanissa juuret. Kuitenkin. Aiemmin oli puhetta, että voisi nyt tätä yhteiskunnallista ja kantaa ottavaa aihepiiriä käsitellä. Pahkasikkaa kerkesin pariin otteeseen hiukkasen sivuta. En tiedä, pitäisikö siihen syventyä kolmannenkin kerran. Mä viikko sitten tunsin pienen injektion sisimmässäni sen takia, että miten ylimalkaisesti käsittelin pahkasia, vaikka se oli katsojan toivoma. Mämmillä ei todennäköisesti ehdi mukaan tällä aikataululla. Se oli se kolmas yhteiskunnallinen sarjakuva, jota oli toivottu. Se siitä, päivän aiheeseen. Tänään aihe on siis Kari Suomalainen. Ai että. Tätä jaksoa varten luin kokoelman Uusi Kari, joka on muistaakseni viidenneksi viimeinen Karin kokoelma 90-luvun alusta. Kari Suomalainen on aivan huikea piirtejä, uskomaton kynäniekka, ajankuvan tiivistäjä, kiteyttämisen keisari, taloudellisen viivan vertaistaan hakeva tsaari. Ja useinhan taloudellisella viivalla tarkoitetaan, että henkilö ei hallitse yksityiskohtia ja realismia. Suomeksi sanottuna ei osaa piirtää, mutta tässä tapauksessa asianlaita ei ole niin. Kari piirtää todella näköistä. Kari Suomalainen luokitellaan varmaan aina pilapiirtäjäksi, mutta Kari mielellään itse ei koskaan mihinkään kirjoittanut, että Kari Suomalainen pilapiirtäjä. Hän oli mielestään pelkkä piirtäjä. Hänen palstansa Helsingin Sanomissa, jossa hän suurimman osan urastaan piirsi 41 vuotta, oli nimeltään Päivän piirros. Päivän piirros palsta oli hyvin joustava. Se oli suurin piirtein Karin fiiliksen mukaan elävä paikkalehdessä. Siinä saattoi ilmestyä sarjakuvia strippeinä tai neliöinä, yksittäisiä kuvia, karikatyyrejä todellisista ihmisistä tai mielikuvitusihmisistä, grafiikkaa ilman ihmishahmojakin tai Kari Suomalaisen omakuvahahmo kommentoimassa maailmantapahtumia. Ja varmaan tuosta monipuolisuudesta johtuu, että Karin monipiirros toimii edelleen. Kari ei piirtänyt pelkästään päivän politiikasta, vaan yhteiskunnan ilmiöistä, jota kommentoi Karin kautta kirjava, mutta tunnistettava hahmon galleria. Päivän poliittiset menevät varmasti nykylukijalta ohi tämänkin kirjan tapauksessa, mutta uskotteko, että tämä vuoden 1990 albumi puhuu muun muassa seuraavista asioista? Hoitajapulasta, ruoan hinnan noususta, sähkön hinnan noususta, yksityisautoilun vastustamisesta, joukkoliikenteen lakosta, kehitysapurahoista, Euroopan liittovaltiokehityksestä, poliittisesta vihreydestä, ulkomaalaisista työntekijöistä, lapsi- ja nuorisoväkivallasta, ydinvoimalan rakentamisesta ja siitä, että vuoden äidiksi on valittu mies. Aivan tämän kevään uutisia. Ja tein semmoisen huomioon, että Karilla on ollut kanttia sanoa. Vähän jopa hätkähtää välillä, kun lukee albumia.
luultavasti kaikki aiheet eivät olleet tuohon aikaan niin kipeitä ja kouriin tuntuvia kuin nykypäivänä. Yhtenäiskulttuurista saattoi jotain vielä olla jäljellä. Kari harrasti myös paljon mediakritiikkiä söpöillä sopulihahmoilla. Tänä päivänä Hesarissa ja varmasti monessa muussakin lehdessä sellaisen julkaisulle olisi korkea kynnys. On toki sanottu niinkin, että jos Karin aikana olisi tunnettu sosiaalinen media, pöyristymis- ja ilmianto- ja vaientamiskulttuuri, niin Karin ura olisi jäänyt lyhyen. Heti Karin uran alussa 1950 Helsingin Sanomien päätoimittaja Elias Erkko sanoi toimituksessa, että sen pojan piirroksiin ei sitten kosketa. Kari saikin mellasta palstalla hyvin vapaasti kokonaiset 40 vuotta ja hän oli hyvinkin ylittänyt eläkeiän ennen Hesarissa lopettamista. Hesarin jälkeen hän siirtyi piirtämään edelleen muihin lehtiin ja siinä luultavasti ulkoiset puitteet tiukkeni, mutta aihepiirit varmaan väljeni. Hesarissahan vaihtui päätoimittaja 1990-luvun alussa ja tämä pian johti erimielisyyksiin ja Karin eroamiseen, Karin ollessa jo 71-vuotias. Tuosta yhdestä kuprusta huolimatta Kari Suomalainen on, toisin kuin edellisellä puhekuplavideolla lyhyesti esitelty Lars Jansson, ollut todella arvostettu ja suosittu jo elinaikanaan ja työuransa alusta loppuun. Kari sai useita kansainvälisiä ja vielä useampia kotimaisia tunnustuksia ja palkintoja. Suomen sarjakuvaseura, joka jakaa mielestään ansioituneille piirtäjille puupään hatun, myönsi sen, kuten myös äsken mainitulle Lars Janssonille, Kari Suomalaisellekin, eikä vain sanomalehtipiirtämisestä, vaan siitä, että talvisodan aikana Kari teki Sakari Topeliuksen Välskärin kertomuksia -kirjasta hienon sarjakuvatulkinnan. Sarjakuvaseura kertoi tiedotteessaan näin. Pilapiirroksissaan Kari Suomalainen käyttää usein tekniikkaa, jonka kerronta itse asiassa on sarjakuvaa. Siirtyminen sarjakuvasivuilta pääkirjoitusten alapuolelle ei murra pilapiirroksen ja sarjakuvan ilmaisukeinojen samankaltaisuutta. Suomen sarjakuvaseura ry haluaa palkinnollaan muistaa Kari Suomalaisen panosta suomalaisen sarjakuvan tekijänä sekä hänen kiistattoman suurta panostaan pilapiirrännän kehittämiseen maassamme. Tekniikasta puheen ollen, Kari oli aivan loistava taidemaalari ja hallitsi erityisen hyvin näköiset muotokuvat. Kari ei kuitenkaan halunnut tehdä maalarina uraa, sillä hänen mielestään hyviä taidemaalareita on jo tosi paljon. Totta, mutta Karin vertaista pilapiirtäjää ei ole monta. Kari opiskeli kuvataidetta Ateneumissa ja oli lahjakas ihmisen kuvaaja. Sota-aikana hän piirsi hienoa sotapropagandaa. Ja Kari oli sitä mieltä, että osatakseen karrikoida, ihminen on kyettävä kuvaamaan oikealla tavalla väärin. Aika hyvin sanottu. Karin tekniikka oli tosi perinteistä. Hän luonnosteli lyijykynällä ja veti suoraan siihen päälle mustalla kynällä. Näyttää siltä, niin kuin Kari olisi käyttänyt eri paksuisia siveltimiä tai tusseja, vähän niin kuin Marginellen koulukunta, josta kerroin Asterix-videolla. Asterix-videoon ja Lars Jansson-videoon muuten linkki tuossa alla. Tsekatkaapa sitten. Mutta tosiasiassa Kari piirsi aidolla musteella ja vanhan liiton täytekynällä. Kynän jälki oli ohutta ja kun tietää, miten paljon mustaa Karin piirroksissa on, niin mustetta kuluu aikamoiset määrät. Mustan päälle Kari saattoi vetää korjauslakalla selvyydeksi valkoisia ääriviivoja tai niitä kohtia, joihin valo osuu. Ja korjauslakkaa hän käytti myös jäljen korjaamiseen. On myös tapauksia, että Kari liimasi paperia pieleen menneen kohdan päälle ja piirsi siihen uudelleen.
aivan askarteluksi meni. Se toisaalta koulutti siihen, että oli vähemmällä piirtämisellä kuvattava enemmän. Tuntui, että Kari teki homman ihan hirveän vaikeasti noiden kaikkine vaiheine. Tosin joku saattaisi sanoa ihan samaa mun tekniikasta. Itse piirrän lyikkerillä luonnoksen paperille ja sitten piirrän läpi mustalla tussilla, skannaan ja väritän tietokoneella. Karin piirrokset oli mustavalkoisia. Musta ja valkoisen lisäksi hän joihinkin kohtiin pysi painossa harmaata tehostusta. Tekniikka oli hyvin rouheaa käsipeliä, toisaalta viehättävän autenttista, kun tietokonetta ei ollut. Karin tyyli kehittyi 1950-luvun loppuun mennessä, ja se oli sekoitus amerikkalaisia sarjakuvia ja pilapiirroksia, joita hän ahkerasti luki. Seassa oli kokemuksia lehtigraafikkona ennen pilapiirtäjäksi ryhtymistä. Ja käytännössä Hesarin painojälki vaikutti myös Karin tyyliin. Hesarin painojäljessä värit ja yksityiskohdat ei aina toiminut. Näistä muodostui Karin piirrostyyli. Siellä on sarjakuvamaisia hahmoja, pitkiä, kapeauumaisia naisia, hyvin pelkistetyt taustat ja ympäristöt. Kari ei omasta mielestään halunnut kuvilla liiaksi selitellä ja sormella osoitella, että ymmärräthän lukija nyt varmasti, mitä tässä haetaan. Vaikka Karin tyyliin kuului vaikutteita muualta, se oli silti hyvin oma ja tunnistettava. Karin taitavuus oli siinä, että hän osasi luoda ison hahmokallerian kuvaamaan eri yhteiskuntaluokkien, ikäryhmien, ammattiryhmien edustajia, ihmistyyppejä, jolloin katsoja ne nähdessään pääsi nopeasti kontekstiin sisään ja Kari säästyi paljolta turhalta taustotukselta. Mun ensikohtaaminen Kari Suomalaisen teosten kanssa oli Sellaista sattuu vuonna 1995 ilmestynyt albumi, joka tuli vastaan kirjaston sarjakuva-osastolla. Sen kannessa seistä törötti presidentti Martti Ahtisaari matkalaukut ja otsa laastaroituna. Ajatteli silloin vaan, että onpa tylsää, miksi tuommoista kamaluutta yritetään lapsille tyrkyttää. Mun reaktio saattoi vaikuttaa se, että olin ihastunut toiseen piirtäjään, Jarin, kynän jälkeen. Se oli yksityiskohtaisempaa ja lapsen vaativaa silmää miellyttävämpää. Jari, eli Jari Elsilä, lienee muuten ainoa Karin rinnalle likimainkaan yltävä suomalainen lehtimiestaiteilija. Jari aloitti ehkä 80-90-luvulla ja joitain vuosia sitten Jari jäi määrittelemättömän mittaiselle tauolle, ja mahtaako kukaan tietää, mitä on tapahtunut ja piirtääkö mies enää ikinä. Iso menetys. Kari Suomalainen jätti tämän ajan vuonna 1999-78-vuotiaana, enkä todellakaan ehtinyt mestaria tavata. Tuohon mennessä olin jo hyvin ehtinyt hurahtaa pilapiirroksiin ja tykkäsin jo Karistakin. Mä olin löytänyt mummolasta Karin Suomalaisen kokoelmia ja koska muuta luettavaa ei oikein ollut, selasin ne kaikki läpi. Ja tykkäsin kyllä. Mun isä ja pappa luki niitä mun olan yli ja nauro niille jutuille. Itse olin sitä mieltä, että juu, ihan kivoja piirroksia, mutta mitä hauskaa näissä on. Ja miksei nämä jatku pitempään? Kaikki tuntuu loppuvan samalle sivulle, vaikka loppuratkaisua ei ole kerrottu. Tässä on vaan lähtötilanne. Mulle tuommoisen yhden kuvan vitsin perusajatus ei ollut vielä auennut. Koulussa ala-asteella katsottiin tallenne jostain Kari Suomalaisen TV-haastattelusta. Siitä on jäänyt mieleen pari katkelmaa. Oli tämmöinen, että Kari kertoi, että en ymmärrä sitä, kun monesti sanotaan, miten joku niin sanotusti osaa piirtää. Kaikki osaa piirtää. Näin se tapahtuu. Ja Kari Suomalainen piirsi lapsen, nuoren, aikuisen ja vanhuksen
kasvot muutamalla kynän vedolla. Ja ne oli kaikki tosi näköisiä ja tuntui, että itsekin voisi pystyä samaan. Muistan, että vanhuksen kasvot oli ihan hirveät. Ne näytti melkein joltain vihikoiralta. Toinen kohta, joka jäi tuosta mieleen, oli ihan ohjelman lopussa Karin ehkä viimeinen repliikki, jonka viitekehyksessä oli kenties kysymys siitä, kenestä voi tulla ammattipiirtäjä. Kari sanoi, paras piirtäjä on kuitenkin iloinen amatööri. Olisiko näin? Ainakin se äänenpaino ja sävy oli vakuuttavia. Kari oli varmasti kutsumustyössään aika paineistettu. Kari Suomalainen on mulle semmoinen suurmies, että häämatkamme reitille osui Karin Suomalaisen taiteilijaresidenssi Visavuori Valkeakoskella. Visavuori oli alun perin Karin isoisän Emil Wikströmin huvila. Emil Wikström on kuvanveistäjä ja hänen tunnetuin teoksensa lienee Helsingin rautatieaseman pääsisäänkäynnillä olevat nämä graniittiukot, jotka kantaa lyhtyä. Ja mä en saa tästä mainoksesta jetnan kopeekkaa, mutta käykää Visavuoressa Valkeakoskella, jos asutte tai liikutte Pirkanmaalla tai Kanta-Hämeessä sillä suunnalla se jossain on. Visavuori on todella upea miljöö, aivan kuin toisesta todellisuudesta. Osin karjalaistyyliä, osin ties mitä kansallisromantiikkaa edustava pihapiiri seisoo korkealla niemennokassa ison järven ympäröimänä. Huhhuh. Mulla tuli siellä semmoinen olo, että piirtäisin varmasti aivan timanttista settiä joka päivä, jos tässä ympäristössä saisi olla. Tosin siellä Kari harvemmin piirsi. Hänen päivänsä meni niin, että hän meni aamulla Helsingin Sanomien toimitukseen, jutusteli päätoimittajan kanssa mieleen tulevista piirrosaiheista, kertasi päivän tai viikon uutistarjontaa, teki kohtalaisen kävelylenkin keskustassa, mietiskeli ja pureskeli komposiittia, eli jäkismailaa, vaan sommittelua, miten elementit kuvaan asettuu. Kari palasi työhuoneensa kävelylenkin jälkeen, piirsi kuvan ja se oli siinä. Kuulostaa helpolta. Ja onhan se, jos sitä tekee joka päivä 48 vuotta. Toimiva rutiini. Kari Suomalaisen heikkoja puolia oli ehkä kaksi asiaa. Yksi on formaatin vaihtelevuus, josta on ollut jo aiemmin puhetta. Tuo palstalle, tämä epäsäännöllisyys tuo palstalle sekavuutta. Pääsääntöisesti kuvat ovat selkeitä, mutta jotkut hahmot, esimerkiksi erikoistutkija Rauno Murju, tekee kuvista staattisia, ei ole toimintaa. Ja niissä on enemmän tekstiä kuin kuvaa. Se on tylsää. Toinen on se, että Karilla meni silloin tällöin tunteisiin. Ja se näkyy kyllä Karin töissä. Kun maestro kilahti, hän kirjoitti todella isoilla ja paksuilla kirjaimilla, piirsi kiukkusia, suorastaan raivopäisiä hahmoja, käytti jopa kirosanoja ja halventavaa kieltä. Ei näin. Todellinen pilkkaaminen, semmoinen loanheitto, alhaisuuksiin sortuminen ja överien vetäminen osuu aina piirtäjään itseensä, koska sitä katsoja ei osta. Suuri yleisö näkee siitä läpi, että tämä kaveri riehuu ja on täysin tahditon. Silloin katsojan myötätunto menee piirretyn puolelle. Se ei ole karikoinnin tarkoitus. Tarkoitus on tuoda outoja ilmiöitä näkyväksi ja ennen kaikkea arvostella vallanpitäjiä ja pitää hauskaa, huvittaa katsojia. Hilpeä tunnelma on vaikea luoda kiukkusena ja turhautuneena. Se paistaa läpi. Harvemmin päästään siihen, eikä ole tarvekaan, että nauretaan kohteen kanssa. Mutta karikoinnin kohdetta pitää aina muistaa kunnioittaa. Se on joskus vaikeaa, tiedän. Yhtenä ongelmana on Karissa joskus nähty se, että
hän olisi piirroksissaan epäillyt naisten kyvykkyyttä hoitaa vaikka vastuullisia tehtäviä. Kari varmaan liian usein piirsi näistä epäilyistä, mutta enemmän kuin kyse olisi naisten halveksunnasta, siinä taisi yhdistyä kolme asiaa. Kritiikki feminismiä kohtaan, kirkon arvostelu ja Karin käsitys perinteisten sukupuoliroolien yhteiskuntaa koossa pitävänä voimana. Tällöin erityisesti naispuoliset vasemmistopoliitikot oli herkästi tulilinjalla. Karin temperamentti tai niin kuin kirjassa Idiotit ympärilläni sanottaisiin, punainen persoonallisuustyyppi teki sen, että Kari sanoi tai oikeammin piirsi ja kirjoitti asioita suorempaan kuin kaikkien mielestä ehkä oli tarpeen. Pääsääntöisesti Kari kuitenkin piirsi kohteensa sympaattisiksi. Ja Karin merkitys piirtäjänä on kiistaton. Vielä tänäänkin puhutaan Karin luomasta kokoomuslaisesta kypäräpapista, vaikka puolue on aatteiltaan muuttunut. Monelle keskusta on maatalon lihava isäntämies, kuten Karisen piirsi. Sosiaalidemokraatit Kari kuvasi laihaksi työmieheksi ja laitavasemmistoa edusti ryysyläisukko. Nämä puoluehahmot on kyllä vanahentuneita aika lailla, kaipais päivittämistä. Siinä olisi vaikea tehtävä jollekin, kuka ottaa kopin. Karilta jäi elämään hallitushahmo, joka oli frakkipukuinen ja silinterihattuinen ukko. Tätä on käyttänyt muun muassa pilapiirtäjä Jari. Vastaavasti tavallinen kansalainen veronmaksaja oli Karin piirroksissa kuvattu risanuttusena laiheliinina. Eräs tapaus oli todella loistava. Kari piirsi ensimmäisenä demaripoliitikko Kalevi Sorsalle pitkän leveän solmion. Sorsa tuskin käytti tuommoista huomiota herättävää kravattia, mutta kun Kari oli sen piirtänyt, hän ei enää tätä Sorsan hahmon ulkomuotoa lähtenyt vaihtamaan. Mutta, ja tässä kävi niin, että se tarttui muihinkin piirtäjiin. Jopa niin, että kun eräs taiteilija joutui piirtämään Sorsan selin, hän heitti pitkä ja leveä solmio Sorsan hahmon olan yli, jolloin katsoja tunnisti, että Sorsastahan tässä täytyy olla kysymys. Yksi naseva sitaatti Karilta. Edistyksellinen uskoo, että kun kevät tulee, se on ikuinen. Konservatiivi taas tietää, että tulee myös syksy ja talvi, ja varaa kaappiinsa turkin. Sen sijaan edistyksellinen panttaa turkkinsa ja sanoo konservatiiville, että sinä et sitten seuraa aikaasi. Nyt on kevät. Näin sanoi siis Kari Suomalainen. Kuvastaa hänen ajatteluaan, perspektiiviään ja aforistista ilmaisukykyä. Karilla oli kynän lisäksi sana hallussa. Kari oli ytimiä myöten hauskuttaja ja kommentaattori. Paitsi vapaus, josta hän sai pääosan urastaan nauttia, hänestä teki aina niin tuottoisan, monipuolisen ja ajankohtaisen. Hänen elämän, Suomen ja ihmisen tuntemus, tarkka silmä, hoksnokka eli oivaltavuus ja ennen kaikkea se, että hän oli koko sydämellään työssä mukana. Hän teki sitä, mitä rakasti kuolemansa asti vuonna 1999. Hän oli kuollessaan 78-vuotias. Karilla oli ilmiömäinen taito piirtää henkilö, ihmistyyppi, asia ja ilmiö tunnistettavasti muutamalla viivalla ja kertoa samalla pieni kokonainen tarina. Itse pidin aikoinaan pilapiirtämistä ja ihmisen karikointia täysin mahdottomana oppia. Ja voitte arvata, kuinka mieltä lämmitti ammattikorkeakoulussa opettajani reaktio sen alatyylistä huolimatta, kun esittelin hänelle muutamaa työtäni. Mitä
sähän olet uuden ajan Kari. Palataan siihen jollakin toisella videolla. Tämä oli tämmöinen pitkä mielipidekirjoitus, mutta Yle Areenasta löytyy dokumenttielokuva Karin suomalaiset. Kannattaa katsoa. Dokumentissa Karin tunteneet ihmiset kertovat hänestä. Kari on äänessä itsekin ja Karin piirrokset heräävät hienolla tavalla dokumentissa eloon. Paina tykkäystä, jos tykkäsit, tilaa kanava ja pistä ilmoitukset päälle. Jälkikirjoitus. Eduskuntavaalit pidetään sunnuntaina 2. huhtikuuta kuluvaa vuotta. Ennakkoon voi jo äänestää ja sille on aikaa ensi tiistaihin eli 28. maaliskuuta asti. Pysy tuollaisena kuin olet. Näkemiin.